Saksa antaa 3000 euroa palaaville turvapaikanhakijoille vapaaehtoisesti kotimaihinsa lähtevät voivat käyttää avustusta esimerkiksi vuokraan, rakentamiseen tai kotinsa remontointiin. Saksan liittovaltio kannustaa hylätyn turvapaikkapäätöksen saaneita palaamaan kotimaihinsa taloudellisella avustuksella, kertoo Suddeutoskhet Seitung. Yksittäinen hakija voi saada sisäministeriön uuden ohjelman kautta 1000 euroa ja perhe 3000 euroa vapaaehtoisesta paluusta. Helmikuun loppuun asti kestävän uuden ohjelman nimi on Sinun maasi, sinun tulevaisuutesi, nyt. Turvapaikanhakijat voivat käyttää avustusta esimerkiksi vuokraan, rakentamiseen tai kotinsa remontointiin. Uuden tukiohjelman lisäksi voimassa on viime helmikuussa käynnistetty Starthilfe Plus-avustus. Sen kautta turvapaikanhakijalle annetaan 1200 euroa, jos hän palaa kotiinsa ennen hakemusprosessin päättymistä. Tämän jälkeenkin kotiinsa palaava voi saada 800 euroa, alle 12-vuotiaat saavat puolet summasta. Avustuksen toinen puolisko maksetaan Saksassa, toinen kohdenmaassa. Palatessaan turvapaikanhakijat sitoutuvat siihen, etteivät he tule valittamaan oikeusteitse mahdollisesti kielteistä turvapaikkapäätöstä. Kuluvan vuoden aikana lähes 25 000 Saksaan saapunutta turvapaikanhakijaa on saanut jonkinlaista avustusta vapaaehtoiseen palaamiseen. Saksan sisäministeriön mukaan turvapaikkahakemusten määrä on pudonnut jyrkästi viime vuoteen verrattuna. Lokakuun loppuun mennessä maasta oli hakenut turvapaikkaa 187 000 ihmistä, kun vastaava luku oli vuotta aiemmin lähes 700 000.